Kysymys, jos Jumalaa ei voi nähdä, miten voimme tietää, että Jumala on olemassa? Vastaus, vaikka emme voi nähdä häntä, voimme silti tietää, että Jumala on olemassa. Sillä Raamattu, apostolien teot 14:17 sanoo, Jumala ei ole koskaan jättänyt itseään ilman todistusta. Jumala on antanut todistuksen, jotta ihmiset tietäisivät hänen olemassaolonsa. Olemassaolo voidaan todistaa todisteilla, ei pelkällä mielikuvituksella. Raamattu, apostolien teot 17:25 myös kertoo, että Jumala antaa elämän, hengen ja kaiken kaikille ihmisille. Tämä on todiste Jumalan läsnäolosta meissä jokaisessa. Kuten sanotaan, kun juot vettä, muista lähde, niin meidänkin tulisi tietää, että elämä, henki ja kaikki tulee Jumalalta. Vaikka tiedemiehet ovat löytäneet aineen alkuaineet, miten elämä voisi syntyä elottomista aineksista? Tämä suuri kysymys elämän alkuperästä ei saa muuta vastausta kuin Jumalan antama lahja. Siksi se, että maailmassa on elämää, on todistus siitä, että todellinen Jumala on olemassa. Tämä todistus näkyy selvästi ja voimakkaasti jokaisessa ihmisessä.